Joo, kiitos. Mä oon tosiaan Hootarin Markku HSL:stä ja oli tarkoitus tosiaan kertoa tuosta OpenStreetMapista vähän, että mikä se on ja sitten lopuksi ihan näytän käytännössä, että miten sillä sitä muokkausta tehdään. Että mulle tämä OpenStreetMap eli OSM on sekä työtä että jossain määrin vähän harrastustakin, että siinä mielessä mulla on niinku kahta eri roolia tässä, mutta pidemmittä puhetta, niin mä teen samalla lailla kanssa, että mä laitan ton kameran pois päältä, kun mä jaan ton ruudun kanssa ton kaistan säästämiseksi. Niin jaetaan tuosta ruutua. Kuikatkaa, kun näkyy. Kiitos, hyvin näkyy. No niin, hyvä. Joo, eli OpenStreetMap. Mikä se oikein on? Tuossa Hami jo viittasikin sanoilla karttojen Wikipedia, ja sitä se tavallaan on, että tämä on vuonna 2004 syntynyt tämmöinen Englannissa syntynyt ilmainen ja avoin maailmanlaajuinen kartta-aineisto, jota Wikipedian tavoin kuka tahansa voi muokata. Eli tämä on käyttäjien ylläpitämä ja hallitsema. Ja tämä on niin kuin tämä on aikanaan syntynyt vähän niin kuin vastavetona Googlelle ja muille maksullisille palveluille, että silloin 2004 niin ei vielä hirveästi ollut avointa dataa tarjolla. Ja tämän idea oli just, että niin kuin kuka tahansa voi tätä muokata ja kuka tahansa voi tätä käyttää. Ja tosiaan tarjolla monenlaisissa muodoissa, erilaisissa karttapalveluissa, monenlaisia visualisointia, niin kuin tuossa alla kuvissa näkyy, ja sitten se on myös ladattavissa monenlaisilla erilaisilla niin kuin aluerajauksilla, tai voidaan sisällölläkin suodattaa, vähän karsia sitä sisältöä, kun siellä tosiaan, kun kuka tahansa voi muokata, niin siellä voi olla vähän niin sanottu lainausmerkeissä mitä tahansa, niin saattaa joutua joskus vähän karsimaan, kun sitä haluaa niin kuin johonkin hyödyntää johonkin tiettyyn tarkoitukseen. No, tosiaan erilaisia työkaluja on paljon tietenkin, kun maailmanlaajuinen aineisto kyseessä, niin siihen muokkaukseen mobiilisovelluksia, tietokoneelle asennettavia sovelluksia tai sellainen sovelluksia. Sitten on erilaisia työkaluja sen datan validointiin myös, eli niin kuin sen loogisuuden valvontaan. Eli esimerkiksi yleensä, jos on jotain päällekkäisiä kohteita siellä, niin se on yleensä virhe. Esimerkiksi kahta rakennusta päällekkäin harvoin on sellaista tilannetta, niin tai jos se katuverkko on jollain tavalla epäjatkuva, eli siellä on jotain semmoisia tiepätkiä, jotka ei kytkeydy mitenkään muuhun verkkoon, niin tämmöisiäkin on niin kuin hyvä siivota sieltä pois, jos tämmöisiä vahingossa sinne syntyy. Joo, no missä tätä sitten käytetään? Tosiaan tuossa mainittiin, että HSL reittiopas ja meidän karttatuotanto hyödyntää. Ja me ollaan yhdessä Traficomin, eli liikenne- ja viestintäviraston kanssa toteutettu tämmöinen Digitransit-palvelu. Eli heillä on tämmöinen matka.fi-reittiopas, joka myös tätä samaa teknologiaa käyttää. Ja sitten mukana tässä yhteistyössä on myös Valtti, eli valtakunnallinen matkakorttijärjestelmä, jota kautta se on lukuisissa muissakin kaupungeissa käytössä tämä sama reittiopas, Turkua, Jyväskylää, Oulua, mitäs näitä nyt onkaan, niin monessa paikassa. Sitten kotimaisista toteutuksista nostaisin esiin tämmöisen Trailmap-sovelluksen tai Selain-sovelluksen, niin se on näille suunnattu luonnossa liikkujille, eli siellä on ideana, että OpenStreetMapiin täydennetään polkujen kulkukelpoisuuksia ja niitä sitten visualisoidaan tämän Trailmap-sovelluksen kautta. Ja kelkkareiti.fi-sivusto visualisoi moottorikelkkareittejä. Sitten on erilaisille erityisryhmille on myös sovelluksia. Blind Square on tämmöinen suomalainen sovellus, joka ääniopastuksen avulla reitittää näkökyvyn osalta rajoittuneille ihmisille
OpenStreetMap-verkkoa pitkin ja löytää tavallaan, se taitaa olla hyödyntää myös meidän HSL:nkin rajapintoja, että osaa sitten reitittää joukkoliikenteen avullakin eteenpäin. Ja wheelmap.org on visualisoi sitä, että miten hyvin kohteet on saavutettavissa rullatuolilla. Ja tämä niin kuin kans perustuu siihen OpenStreetMapin muokkauksiin, että tämän, niin kuin, tässä on niin kuin monenlaisia tapoja hyödyntää ihan niin kuin ihan sitä OpenStreetMap-dataa itsessään ja lukemalla ja visualisoimalla sitä, tai sitten ihan vaan jotkut palvelut käyttää taustakarttana sitä OpenStreetMapia. Pelimaailmasta voisi nostaa esiin Pokemon Go, joka aikanaan kun se löi läpi, niin sitä jonkun verran sitten OpenStreetMappiinkin tuli uusia muokkaajia, kun se tavallaan ne hahmot, jotka siellä liikkuu, niin ne liikkuu siinä OpenStreetMapin katuverkossa. Ja tosiaan monenlaisia toteutuksia tai seuran niin kuin hyödyntäjiä on, että somen puolella Facebook, Snapchat, sitten tämmöisiä isojakin firmoja on, Apple hyödyntää omassa kartoissaan OpenStreetMapia ja sitten jossain määrin myös Microsoft kautta heidän palvelu, joka nimi on Bing, niin sielläkin vähän tutkitaan, että millä tavalla tätä voitaisiin OpenStreetMapia hyödyntää. Että he esimerkiksi tarjoaa näitä Bingin ilmakuvia sinne OpenStreetMap-editoreiden taustalle, että sitä voidaan käyttää niin kuin lähtödatana. Että tämä on herättänyt enemmän kiinnostusta tämmöisten isojenkin toimijoiden piirissä. Tämä, se on kasvanut tämmöksi ihan varteen otettavaksi kartta-aineistoksi, kun halutaan maailmanlaajuista karttaa tarjota. Että tämän ympärille on myös rakentunut oma tämmöinen niin kuin ekosysteemi, ja sinne on yrityksiä, jotka tarjoaa näitä karttapalveluja, kuten Mapboxi on tuossa tässä mainittuna myös. Ja tosiaan on monenlaisia kuntoilun seurannasta, Sport Tracker, Strava, Suunto hyödyntää OpenStreetMapia ainakin joissain heidän palveluissaan niin taustakarttana. Ja Helsingin kaupungin palvelukarttakin, sielläkin on tarjolla OpenStreetMap-taustalla ja monella muillakin kunnalla ja jopa maanmittauslaitoksella taitaa joissakin karttapalveluissaan olla ainakin joltain osin OpenStreetMapia tarjolla. Sitten vielä nostaisin ehkä tuon Humanitarian OpenStreetMap tiimin esiin, joka on tarjoaa tämmöistä niin kuin humanitaarista kartoitusalustaa erilaisille järjestöille, Suomen punaiselle, tai siis punaiselle ristille ja Lääkäreet ilman rajoja, mitä näitä nyt onkaan, jotka joko ennakoivasti tekee tämmöistä humanitaarista työtä, esimerkiksi rokotuskampanjoita tai muita tämmöisenä ajankohtaisena teemana, niin kun sinne paikan päälle mennään, niin avustusmielessä niin tarvitaan ajan tasasta karttaa, niin tämä tarjoaa niin kuin semmoisen alustan, että voi itse vaikka täältä Suomesta kotisohvalta kartoittaa jossain Afrikan niitä asutuksia ja näin poispäin, auttaa sitten humanitaarisessa mielessä. Näiden lisäksi on sitten monia erilaisia räätälöityjä karttoja erilaisia tarkoituksia varten, esimerkiksi Open Ski Map visualisoi latuja ja laskettelurinteitä, Open Infra Map visualisoi sähköverkkoja, kaasuverkkoja ja tämmöisiä infraverkkoja. Open Sea Map on tämmöinen niin kuin OpenStreetMap-pohjainen merikartta ja näitä on hyvinkin paljon esimerkkejä löytyy. No, miten sitten muokataan? Siihen on niin kuin tässä on tosiaan tässä esityksessä, niin mä en ihan, tässä on aika paljon tämmöisiä linkkejä lisättynä niin kuin ajatuksena, että tässä oli niin kuin ihan perusteet tarkoitus käydä vaan läpi, niin kuin jatko-opiskelua varten sitten tarjolla näitä, mutta on tosiaan erilaisia muokkausohjelmia ja tässä kun mä demoon kohta tätä aihetta, niin mä hyödynnän tuommoista selainpohjaista ID-editoria, sitten kun vähän edistyy tässä OpenStreetMap niin kuin maailmassa, kun se on niin kuin
niin kuin moni muukin asia, niin kun pääsee syvemmälle, niin asiat vaikeutuu ja monimutkaistuu, niin tämmöinen JOSMI-editori on, joka on koneelle asennettavissa, niin sillä voi tehdä sitten hyvinkin, siinä on sujuvoitettu tätä muokkaus niin kuin, käytäntöjen plus, että sillä voidaan tehdä paljon monimutkaisempia juttuja sitten myös. Mutta joo, on sitten monenlaisia erilaisia mobiilisovelluksia, joilla voidaan kartoittaa, kun liikutaan tuolla maastossa. Tämä on aina helpompi sitten joku pieni laite, jolla kartoittaa siinä tällaisessa tapauksessa. Ja sitten tosiaan on erilaisia keinoja tuoda näihin editoreihin myös, jos on jostain kautta GPS-jälkeä, esimerkiksi joku kuljettu vaellusreitti tai jotain, ja haluaa sen, niin kuin, sen tuoda niin kuin, tarkentaa, niin kuin, jos OpenStreetMapissa ei se vastaa vielä se reitti kulultaan niin kuin ihan todellisuutta, niin sitä voidaan tarkentaa tuolla tavalla. Tai sitten tämmöisiä, on myös tämmöisiä erilaisia palveluita, jotka tarjoaa tämmöisiä katunäkymäkuvia. Esimerkkinä nostaisin esiin Mapillary, jota me HSL:ssäkin on käytetty. Tämä pääkaupunkiseudulla on noin 220 000 kuvaa otettu 1600 kilometrin pätkiltä suurin piirtein. Tämä on tämmöinen erillinen palvelu, jonne näitä kuvia voidaan ladata. Se tarjoaa sen niin kuin kuvien tallennustilan, mutta sitten nämä kuvat on sitten hyödynnettävissä suoraan useimmissa näissä OpenStreetMap-editoreissa myös, että ne sitten kuka tahansa, niin kuin avoimesti kaikkien käytettävissä ne kuvat siellä. Tämmöistä. Sitten on tietenkin tämmöisiä perinteisempiä menetelmiä, että kun liikutaan, niin voidaan myös kartalle, paperille merkitä näitä havaintoja ja sitten jälkikäteen, niin tuoda jossain muokkausohjelmassa sitten OpenStreetMapiin, että siihenkin on erilaisia menetelmiä ja työkaluja, miten niitä tavallaan pohjakarttoja sitä maastokäyntiä varten voidaan toteuttaa. Tuossa oikealle puolelle on sitten vähän erilaisia tilastoja nostanut esiin, mitä tässä niin kuin OpenStreetMapin käyttöön liittyy, että maailmalla käyttäjiä on päivisin arkena noin pikkusen reilu 8000 taitaa olla nykyisin, mitä mä tuossa kattelin, ja viikonloppuisin se laskee tuonne jonnekin 6000 alapuolelle, että siellä on niin selkeä tämmöinen trendi maailmalla tällainen arjen ja viikonlopun välillä. Suomessa päivittäin liikutaan tällä hetkellä jossain 5-70 käyttäjän määrissä, ja tässä koettiin tässä korona-aikana tämmöinen jännä pompsahdus, että ei nyt ihan tarkalleen osaa sanoa, että mistä se johtuu. Oliko ihmisillä enemmän aikaa tai miten se mielenkiintoinen tämmöinen ilmiö tuossa havaittavissa mun mielestä. Joo, tässä sivuttiin tätä niin kuin paikkatietojen syvintä olemusta tuossa aikaisemmin Kaisan esityksessä. Mä koitan olla menemättä liian syvälle tähän OpenStreetMapin tietomalliin, mutta halusin sen kuitenkin nostaa esiin, kun se tietyssä mielessä eroaa niin sanotusta perinteisestä paikkatietoajattelusta, mutta hyvinkin niin kuin samoista lähtökohdista kuitenkin, että siellä voidaan luoda pistekohteita, joita OpenStreetMap-maailmassa kutsutaan nodeiksi, node englanniksi, ja sitten on tämmöinen käsite siellä kuin, niin kuin pistejono. Tämä ei ole mikään vakiintunut termi. Mä itse vaan suosin tämmöistä pistejonon käsitettä. Englanniksi siitä käytetään nimitystä way, ja se käsittää käytännössä sekä viivat että alueet. Että tämmöinen pistejonosta tulee alue silloin, kun aloitus- ja lopetuspiste on sama. Eli siitä syntyy tämmöinen suljettu rinki tai alue. Ja tällaisilla kohteilla on OpenStreetMapissa semmoinen rajoitus, että 2000 pistettä on se maksimimäärä, mitä tämmöiseen voi kuulua. Sitten tosiaan, jos se määrä kasvaa jollain niin kuin alueella tai niin kuin viivajonolla niin tuosta, niin sitten on tämmöinen, melkein voisi sanoa, että kaatoluokka muille kohteille, tämmöinen niin kuin relaatio, relation. Tätä mä en mielellään lähde tässä yhteydessä avaamaan sen enempää, että noilla pärjää hyvin pitkälle
aloitteleva käyttäjä näillä pisteillä ja pistejonolla, ja ei siinä mielessä ei tarvitse murehtia, jos sä piirrät jotain aluetta ja se kasvaa yli tuon 2000 pisteen, kun siinä vaiheessa, kun sä tallennat, niin OpenStreetMap Editori herjaa, että nyt tässä on tämmöinen rajoitus vastassa, että ja kehottaa sitten myös niin kuin katkaisemaan sen viivan, että sit se automaattisesti luo siitä tuommoisen relaation. Mutta tämä on tosiaan, tässä on relaation käsitteen alle sen verran voisin kuitenkin ehkä todeta vielä, että tosiaan tämmöisiä, se on niin kuin tämmöisiä suurempia kohteita tai monimutkaisempia kohteita. Puhutaan paikkatietomaailmassa usein multipolygoneista, eli jos on useampia kohteita, jotka tavallaan kuuluu jollain tavalla yhteen. Eli esimerkiksi saariryhmä voisi olla semmoinen hyvä esimerkki siitä. Tai sitten on tämmöisiä kohteita, jossa on reikiä, järvi, jossa on saari, tai rakennus, jossa on sisäpiha. Nämä on tämmöisiä, mitä tyypillisesti toteutetaan tuollaisilla relaatioilla. No, ei siitä ehkä sen enempää. Tosiaan nämä eri kohteet, mitä OpenStreetMap-maailmassa on, noodit, weight ja relaatiot, kaikki nämä, niin kuin, näihin voidaan liittää tuollaisia ominaisuustietoja, joita OpenStreetMap-maailmassa kutsutaan tageiksi, ja yksittäisellä tämmöisellä kohteella voi olla rajaton määrä ominaisuustietoja, eli näitä tägejä. Ja tämä ominaisuustieto, eli tägi, on tämmöinen kaksiosainen, eli esimerkki, jos on ravintola, niin halutaan se kuvata, että tämä kohde on ravintola, niin sinne annetaan tämmöinen ominaisuustieto tai tägi, kun amenity on yhtä kuin restaurant. Tämä amenity on tässä tämmöinen key, eli tämä on nyt taas OpenStreetMapin oma terminologiaan, eli tämmöinen avainkäsite, joka kuvaa, amenity tarkoittaa tämmöistä palvelua, että siellä on pubit on myös tämän amenityn alla, eli siellä on siinä pubien kohdalla amenity kuin pub. Eli tällä tavalla tämä toimii niin kuin perusperiaatteeltaan, että kuvataan tämmöisillä, ja nämä tosiaan termit on vakiintunut englanninkieliseksi. Tämä tosiaan juontaa siihen juurensa, kun tämä on tosiaan maailmanlaajuinen, niin se on siellä vakiintunut semmoisen käyttökieleksi. Ja tuossa on tosiaan linkki vielä tuommoiseen, mistä tarkemmin sitä tietomallista kerrotaan, mutta siitäpä oli sitten ihan, näytetään nyt ihan käytännössä sitten, että miten se toimii. Katsotaan, lähtikö mulla vieläks näkyy ruutu. Joo, hyvin. Uuteen ikkunaan tässä. No ehkä tästä vielä aloitusikkunasta. Eli tämä OpenStreetMap-palvelu löytyy openstreetmap.org-osoitteesta, ja mä nyt avasin sen. Mulla se tosiaan, mä oon selannut viimeksi täällä Sipon, liikkunut täällä Sipon alueella, niin se avasi mulla nyt näkymän tänne, mutta tämä OpenStreetMapin oletuskartta, niin tämä ei näytä kaikkea, mitä siellä tietokannassa on. Tämäkin on vain yksi visualisaatio tästä kokonaisuudesta, ja näitä löytyy lisää tältä, niin kuin, tältä karttanäkymäkohdasta. Täällä on esimerkiksi haluttu nostaa pyöräilyreittejä esiin tämmöisellä tietyllä kartalla, tai sitten joukkoliikennereittejä, näin poispäin. Näitä nyt jonkun verran. Tässä ei suinkaan ole kaikki, mutta tässä on tämmöisiä keskeisimpiä, mitä on haluttu nostaa esiin. Mutta tämä perinteinen, niin tässä on pyritty mahdollisimman laajasti tuomaan se, kuitenkin se kokonaisuus näkyviin, mitä sinne liittyy. Täällä on tosiaan, jos on jonkun verran käyttänyt karttapalvelua, niin täällä on tämmöiset tutut zoomaustyökalut. Plussat ja miinukset ja rullahiiret toimii myös tässä, ja sitten voidaan myös näyttää oma sijainti. Mä en nyt sitä rupea tässä tekemään, mutta tosiaan noita taustakarttaa voi valita, ja sitten täällä löytyy myös tämmöinen karttakohden luettelo. Täällä on vähän tämä terminologia aina vähän mielenkiintoinen, mutta tämän idea on, että nyt mä voin tästä kartalta klikata ja kysellä, että nyt tuossa vilahti tuommoinen alue, niin nyt mä näen, että mitä kohteita OpenStreetMapissa on siinä hakualueella, ja tuosta se löytää esimerkiksi Sipoon kirjaston, ja tuossa on puisto, mä valitsen vaikka tuon Sipoon kirjaston, ja
huomasitte, että nyt tänne osoitekenttään tuli tänne OpenStreetMap.org way, ja sitten tuossa on tuommoinen numerosarja, eli jokaisella kohteella, mikä OpenStreetMapissa on, niin niillä on tämmöinen yksilöivä ID, ja tämä nyt on niitä way-kohteita, eli niitä pistejonoja. Ja tässä sitten korostuu se kohde, ja sitten täällä myös näkyy niin kuin versiohistoriaa. Tämä on 10. versio tästä, ja näkyy, että kuka käyttäjä on luonut tämän. Eli tämä tosiaan, kun täällä muokkataan kohteita, niin tänne pitää kirjautua. Ja sitten tässä näkyy niitä tägejä, eli ominaisuustietoja, mitä tähän kohteeseen liittyy. Tässä on nyt jonkun verran noita. Joo, jos mä nyt itse kirjautun tänne sisään ja näytän vähän, että miten sitä tapahtuu, niin täältä rekisteröinnin voi luoda itse käyttäjätunnus ja salasanaa pitää syöttää, tai sitten voi käyttää jotain valmiita, muistaakseni Google, Facebook, GitHub, Wikipedia salasanat ainakin kelpas, että pystytään niin kuin valmiita luotuja salasanoja jossain muussa palvelusta luotuja niin käyttämään myös. Mäpä kirjaudun ja mä oon nyt aikaisemmin jo luonut tänne salasanan, tai siis tuon käyttäjätunnuksen tämmöinen, niin nyt mä oon täällä kirjautuneena, niin kuin näkyy tuolta oikeasta kulmasta, yläkulmasta, ja katselin jossain, oli jotain puutteita tällä alueella muistaakseni oli, eli nyt mä käynnistän tästä muokkaan napista tämän muokkaustilan, ja huomasitte, että nyt vaihtui tämä taustakarttakin tässä, eli nyt mulla on täällä käytettävissä iso liuta erilaisia, paljon enemmän mitä oli siinä perusnäkymässä. Täällä on maanmittauslaitoksen taustakarttaa ja peruskarttaa ja näin poispäin. Ja sitten tähän yläpalkkiin ilmestyi tämmöiset työkalut, joilla voin luoda pisteitä, viivoja ja alueita. Ja nyt vaikka otan tuosta tuon maanmittauslaitoksen maastokartan topographic map käyttöön ja zoomailen täällä vähän. Tuossa huomaan, että tuossa on rakennus, joka puuttuu, niin mä valitsen tästä rakennuksen tai tuon alueen ja zoomaan mahdollisimman lähelle ja alan tuosta kliksuttelemaan noita ääriviivoja myöten. Oho, tuli vähän huonosti kliksattua, mä voin yhtä kohtaa siirtää vielä ja mä voin tässä hiiren oikealla tässä kehällä, kun olen, niin tässä on erilaisia työkaluja. Rakennuksethan on suorakulmaisia, niin tuosta saan muutettua suorakulmaisiksi. Täällä on myös pyöristystä ja sitten voin siirtääkin kohdetta, jossa tuli piirrettyä väärään paikkaan tai kääntää tai poistaa ja näin poispäin. Mä pistän sen neliskanttiseksi ja tosiaan niitä ominaisuustietoja, että niitä ei tarvitse tässä niin kuin hirveästi murehtia, sillä tässä vasemmassa reunassa on tämmöinen valmis lomakepohja. Mä pistän tuosta, painan tuosta vasemmalle menevästä napista, niin täällä on tässä on ensinnäkin niitä, mitä mä oon viimeksi käyttänyt. Tuossa on heti ensimmäisen rakennus tarjolla, mutta täällä voi tämmöisen niin kuin valikonkin kautta selailla, etsiä itselleen sopivia. Niin mä merkkaan tuon nyt rakennukseksi ja sitten mä voisin sille syöttää erilaisia ominaisuustietoja, mitä tässä näkyy tässä lomakkeessa, esimerkiksi osoite, niin mä tiedän, että maanmittauslaitoksen taustakartasta löytyy toi visualisoituna toi osoitenumero, se näyttää olevan 16, ja mä katson tästä, että tässä kulkee Leolan tie tämän taustakartankin mukaan, niin uskallan väittää, että tuon osoite on Leolan tie 6. Ja mä menen tänne osoitelomakkeelle, niin se jopa tarjoaa näitä lähellä olevia katuja, niin mun ei tarvitse kirjoittaa. Mä valitsen ne tuosta Leolantien ja kirjoitan tuohon 16. Mä en nyt rupea selvittelemään sitä, että mikä tuo postinumero on. Siitähän puhuttiinkin tuossa äsken, mutta mulle riittää tämä tieto. Ja sitten mä huomasin, että täällä maastotietokannassa on myös tämmöinen pieni ajoväylä, joka menee sinne rakennukseen. Eli jos mä nyt mä olen lisännyt tämän rakennuksen,
tähän kohtaan, niin tässä on se lähin tieviiva, joka olemassa oleva tässä OpenStreetMapissa, joka löytyy tämän rakennuksen läheltä, niin reittiopas, jos mä nyt sen tämmöisenä tallennan, niin reittiopas reittää tätä ajoväylää pitkin, joka todennäköisesti on väärä. Eli lisätään nyt tähän tämä tiepätkä, mikä mä otan tuosta viivatyökalun ja samalla lailla kliksuttelen niitä. Tuossa nyt katsotaan, miten tarkkaan tässä. Tätä voi sitten siistiä myös myöhemmin. Sitten lopetan näin tuplaklikkaamalla ja sitten nyt voin joko täältä etsiä tai sitten mä voin myös luntata tästä naapurikohteesta ja katsoa, että mä valitsen sen ja katson, että mikä sen. Aha, se on ajoväyläksi merkattu, niin no, klikkaan tämän oman kohteen. No nyt se kun mä katson tätä naapurikohdetta, niin nyt se tarjoaa mullekin tätä ajoväylää. Mun ei tarvinnut sen enempää tuossa murehtia. No joo, nyt se on luotu ja huomasitte ehkä, että en kytkenyt sitä tuohon toiseen tiehen sen tarkoituksella, koska nyt huomaatte, että täällä OpenStreetMapin sisäänkin on rakennettu tämmöinen validointiprosessi, eli nyt se ilmoittaa mulle, että ajoväylä ei ole kytketty, ja se myös jäisi erikseen vielä, jos mä koitan tallentaa, että mulla on muuten tämmöinen ongelma täällä. Niin nyt mä voin tästä sitten ottaa tuosta pisteestä kiinni, ja katsotaan vähän. Tässä on muutakin vielä. Nyt tämmöistä harmaus. Se on se merkki täällä ID-editorissa, että se kytkeytyy useampaan kohteeseen. Nyt se on ihan nätisti siinä luotuna. Ja tässä kun on muokkaillut, niin tänne on nyt ilmestynyt vasempaan reunaan tämmöinen numero. Ja se tarkoittaa, että nyt on 4 kohdetta. Niin kun 4 muokkausta on täällä tehty. Voin tästä nyt sitten napista tallentaa ja antaa tälle jonkun selityksen tälle mun muokkaus- tai muutoskokoelmalle. Eli tässä niin kuin voidaan tehdä useampia muokkauksia eri kohteille ja sitten niin kuin antaa sille tämmöinen yhteinen selite. Mä voin tänne kirjoittaa vaikka suomeksi, että rakennus ja ajoväylä. Lisä. Ja lähteekin voin tänne merkata. Mä oon käyttänyt maanmittauslaitokseen ohjakarttaa ja tietoja, niin mä laitan sinne maanmittauslaitos National Land Survey ja tallennan sen nyt tänne. Joo, eli näin se yksinkertaisesti tallennus toimii. Ja nyt se meni saman tien sinne kantaan, OpenStreetMapin kantaan. Mä nyt pois tästä muokkaustilasta ja niin se jonkun ajan päästä ilmestyy tänne kartalle. Ei ehkä sitä jäädä odottamaan, mutta se todisteeksi siitä, että se siellä kannassa on, niin mä voin tästä niin kun mennä tämmöiselle omalle käyttäjäsivulle, missä mä näen omat muokkaukseni, niin sieltä näkyy, että 1 minuutti sitten on tämmöinen muutoskokoelma tehty ja täällä näkyy samalla tavalla, niin kuin tässä näkyy, että mitä kohteita siinä muutoksessa on luotu. Ja nämä on sitten tosiaan tämmöisiä hyperlinkkejä, nämä sinisellä olevat tässä, että pääsee niin kuin niihin kohteisiin. Esimerkiksi tuosta saa avattua tämän Leolantien ja näin poispäin. Mutta joo, en mä tässä sen enempää tätä muokkausta tässä ajanpuutteen vuoksi käy, että tuolla tavalla näitä voi muokata ja tosiaan niin kuin on niin kuin lisätietoja, eli tämä niin kuin OpenStreetMapin dokumentaatio on kerätty tämmöiselle wikisivustolle, jossa on erilaisia ohjeita, eli esimerkiksi just näiden tagien käytön osalta erilaisia listauksia sovelluksista, mitä voidaan hyödyntää, erilaisia tilastoja ja sitten on kaiken näköisiä ohjeita. Sitten on muita kanavia, niin foorumi on olemassa, siellä on myös Suomelle oma tämmöinen osasto ja Facebookista löytyy OpenStreetMap Finland -ryhmä, jossa voi kysellä ohjeita ja
siellä on erilaisia tapahtumia, jos on jotain muokkaustapahtumia tulossa tai tämmöisiä niin kuin ohjeita voi kysellä. Ja minuakin voi lähestyä. Mä laitoin tuossa nyt oman, kun tuolla on tosiaan käyttäjillä tuommoiset omat käyttäjäsivut, niin oman käyttäjäsivun, siellä on semmoinen viestikanava tuolla OpenStreetMapin sisällä, ja Twitteristä voi tai sähköpostilla lähestyä minua.